Oletko sinäkin turhautunut, kun pelit pätkivät? Tuntuvatko pelien latausruudut kestävän ikuisuuden? Tarvitset Greenix High Speed -pelitietokoneen. Sen hurja suorituskyky on ennennäkemätön harppaus edellisiin sukupolviin nähden. Pelaat pelejä täydellä resoluutiolla, jolloin voit viimein todella imeytyä pelien hyperrealistiseen maailmaan. Nyt voit unohtaa pelien latausruutujen tuijottamisen. Pelit asennetaan nopeasti kätevillä lerpuilla, jonka jälkeen ne käynnistyvät silmänräpäyksessä. Jotta voit saada irti ultimaattisen pelikokemuksen, tuomme markkinoille myös Greenix TM1400 näytön, joka on suunniteltu toimimaan täydellisesti High Speed -pelikonemalliston kanssa. Älä enää tuskaile vanhan, hitaan tietokoneesi kanssa, vaan hanki oma Greenix High Speed -pelikoneesi. Voit tilata sen verkkokaupastamme faksilla tai postitse kätevällä lomakkeella. Tilaa nyt! No, aika hyvin meni minun mielestäni.